Tää on sokkosmoothie, mut Juuso on joutunut meidän piinapenkkiin. Otetaan sitä. Kyllä tai ei. Ei. Kyllä tai ei. Kyllä. Ei. Kyllä tai ei. Kyllä vai ei? Ei. Kyllä tai ei. Ei. Kyllä tai ei. Kyllä. Siis tähän tulee. Kyllä tai ei. Kyllä. Kyllä tai ei. Ei. Kyllä tai ei. Kyllä. Kyllä tai ei. Ei. Toi näyttää mansikkaalta. Maista. Hyvä jakuin. Tää on hyvä. Mulla tuli tätä suklaakastiketta, Jogurttia. maitoa Ja ja näitä korkkeja. se näitä 4. Onks hyvä? Mä en tiedä, mä vaan arvasin koko ajan. Haluatko suolakokko? Jaa. Ai sä haluut sitä? Se ei tähän. Aloita se. Mut tää video oli tässä. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanava.